Joo, siinäpä on nyt. GoPro Hero 5 Black. Lähettäänpäs aikasommaan. Elikkä siellähän tullaan nyt ihan perusasiat, ohjekirja. Sitten on akku. Pari tuommoista kiinnitysjuttua. USB, latausjohto. Sitten tämä kiinnitysjuttu kanssa ja sitten tämä kehys. Ja tämähän on aakinainen. Tämähän ei tarvitse tämä GoPro ennen erikseen mitään vedenpihe pitävä tai niinku tuommoista freimiä kehystä. Tämä on vedenpitävä. Tämä pystyy tuikkoamaan tästä näin suoraan veen alla. Se ei tarvitse mitään erillistä vesisuojaa ennen. Ja muistikortti tullut tuonne reikki. Akun viereen. Ja akku tullut tuo. Se kiinni. Sitten täällä on toinen tämmönen luukku. Ja täältä löytyy sitten tuosta laattansa ja toinen onko HDMI, joku pikku. Joo, se toinen on HDMI-liite. Ja siinähän on kasa wifi ja GPS. No tässä on kosketusnäyttö ja täältä valitaan kielnyt. Eli englanti. Suomehan tässä ei oo. Valittaa englanti. Sitten siihen laitetaan päivämäärä. Sitten tässä teiltä pystyy niinku vaihtamaan resoluutiot. 4K, 2.7K. Sieltä löytyy kaikki nämä. Kaikki resoluutiot. Laitetaan siitä vaikka 2.7K. Ja tuossa se on 60 freimiä per sekunti on nyt tämä. Tästä pystyy sitten valitsemaan nämä. Siinä on 24, 30. Sitten laitetaan tuohon nyt se 60. Ja tiellä on sitten se kuva, onko se wide, medium. Wide, medium ja linear. Koitetaan tuota linearia. No niin, ja nyt kun tässä on voice control päällä, eli nyt voidaan testata. GoPro photo mode. Vaihto sen valokuvausmoodi. GoPro video mode. GoPro timelapse mode. GoPro video mode. GoPro start recording. GoPro stop recording. GoPro take photo. GoPro burst mode. GoPro take burst. GoPro start timelapse. GoPro stop timelapse. GoPro video mode. Joo, eli noin ne toimii ne komennot. Komennot, se on helppo. Voidaan pistää nyt koettaa tuonne kaavemmas laitetaan kamera. GoPro video mode. GoPro start recording. Toimii. GoPro stop recording. Elikkä erittäin kätevä on nyt tuo, millä tätä pystyy sitten ohjaamaan äänen kanssa, että varsinkin näissä kalahommissa sitten, niin tullaan tarpeessa. Mutta siinä nyt on pikaisesti käyty vähän läpi tätä, mitä tässä on pielimmäisen puolin. Ja sittenhän siinä on kuva vakkain kanssa.
Mutta niitä testataan sitten, kun minä teen video. Ruvetaan katsottaa vähän niitä laatuja ja ääntä sun muuta, niin minä teen sitä erillisen videon, niin tutkitaan siinä sitten sitä, miten se kuvapakkaan toimii. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin.